Moi taas katsojat, täällä mä taas oon, Kanal 22. Ja tänään olisi tämmöstä palvelinta kuin mikä tää oli, mä en muista, oliks tää Cubecraft. Ja mikä, mä luulen, toi oli painamalta, mutta se olikin vaan avattu. Okei. Sitten on kaikki tämmösiä eri pelejä. Ja joo. Ekana mä voitais aloittaa tämmöisestä pelistä kuin Parkour, eli tässä pitää parkourata niinku jotain toista pelaajaa vastaan. Sitten katsotaan, mikäs täällä. Mitä mä lensin noin pitkälle? Sitten on tämmönen painivaatta, että voi lentää pitkälle, mutta mä tiedän, että se voi lentää noin pitkälle. Onko se tämä? Tää on ehkä vähän parempi. Otetaan tämä. Easy. Impossible. Otetaan rata Impossible. Tai no. Joo. Otetaan tää. Kokeillaan. Level 1. Play. Katsotaan, pitäisikö tässä ei hirveästi. Eli tässä pitäisi parkourata, mihin suuntaan pitäisi lähteä. Mä en tajua, mihin tässä suuntaan pitäisi lähteä. Mä en tajua, mihin suuntaan pitäisi lähteä. Tonne vai? What? Mitä? Ei, mä tonne surkeen. Lähdetään tonne ylös. Katsotaan. Eli nyt. Pitääkö se joku jonkin tonne? Mitä? Ja tohon saa hypätä Jumpettis lava. Mitä? Mä en tajua. Okei, mä lähden. Mä koitan eka helppoa. Toi oli ihan liian vaikee. Ei mä en oo mikään megapalaaja siis, niin joo. Siis easy, vaikka eka rata kaikista. Katsotaan mitä se menee. Toivottavasti tää on oikeesti helppo eikä oikeesti mikään mega supervaikea. Tää on oikeesti ihan super easy. Mä ajattelin, että tää kuitenkaan näin helppo ois. Miten mä kuolen tohon? Miten mä annan surkeparkourissa? Mitä? Tää liukuu. Onks tässä pallo jäätä? Ei tipu, hyvä. Nyt vedetään tää speedrunna. Okei. Next level. Ei. Mitä? Tää ei hyppänny. Miten tää liukuu? Mitä? Näittekö te? Mitä? Tää ei hyppää. Mä painan tuota hyppynappia. Niin tää ei hyppää, mä ensin just tippua. Vauhti. Tosta. Ei! Mä olin niin lähellä. Ei, älä kuule. Jos vedetään tää tälleen ihan normivauhdilla, ei juosta kävellä. Okei, sitten next level. Lähdetään. Mitä? Näittekö mä skippasin yhden laatan? Tämähän on helppo. Tää on helpompi kuin noi aiemmat. Tää on paljon helpompi kuin noi aiemmat. Hei. Tää on paljon pidempikin. Mä oon hyvä skippaa. Mitä? Tää ei hyppää ihan oikeesti. Edetään tää speedrunna. Mitä? Oikeesti mä painan toi hyppinappia, mutta tää ei hyppää. Toi oli niin lähellä.
on siis ihan surkea parkkourissa, niin älkää välittäkö. Paitsi tietyllä 2 blogin hypyt on kyllä helppoja. Mut ärsyttää, kun 1 blogin hypyissä ei saa kunnolla juosta, kun on... Niin, käy noin. Niin nyt yritettäis. Ei, älä tipu. Okei. Tosta, jes. Tosta, jes. Tosta. Ei! Tosta. Ei, älä kuole. Yes. Tosta. Siis mä lupaan, mä hyppään, mut kun tää mun tyyppi ei hyppää. Älkää välittäkää, jos te ette välitä mun skinistä, mä en oo hirveen hyvä luoja puhumaan skinneja. Ei! Tosta. Okei. Ei, älä kuole! Mä menisin kuolla. Okei. Yes. Seuraava. Okei, nyt. Tämähän on vaikea jo. Eihän tää oo mitään mulle. Tää tästä pikku riski tosta hypätä. Näyttääkö siinä oli sellainen pikku oikkari? No niin, oikeesti. Nyt yritetään läpäistä tää kuolematta. Nyt. Me läpäistiin se yhdellä kuolemalta vai... Vaikka sitä enkka? Okei, seuraava. Näitkö kuinka pitkään mä pääsin ekalla yrityksellä? Nyt mennään tässä rauhassa. Vauhtia, koetetaan tämmöstä. Mut skop! Toi toimii! Mä en tiedä, että tuolla voi tehdä. Mä oon siis ihan surkea, niin älkää oikeesti välittäkö, että mä oon aika huono parkkourissa. Mitä tää ei oikeesti hyppää? Mä vihaan tätä ukkeja. Tää hyppää! Okei, nyt tehdään taas tää. Näittekö mä pääsen siihen? Jos siitä, jos sinne. Siihen. Älä. Siihen. Toi on maailman helpoin hyppy tämä. Siihen. Sitten mennään ihan keskelle. Katsotaan pääsenkö tästä ihan keskelle. Tohon. Tonne! Tässä on aika paljon oikkareita tässä radassa. Tosta. Hei, älä! Siis mun pitäis paistaa tuota kyykknoppia, etten mä vaan liuhu pois. Tosta. Hei, älä! Näetkö mä pääsin siihen, mutta kun tää peli ei on tyhmä. Näettekö kuinka pitkälle mä pääsin tuolla? Ei kuinka pitkä tää rata on? Siis, okei, katsotaan. Tää on ihan hullun pitkä. Jos mä kuolen vielä kerran, niin mä lähden. Okei, yes. On niin huono parkkourissa. Seuraavaksi olis... Sori, kun ei tullut muuta aika pitkään. Seuraavaksi olis tämmönen Lucky Pillars. Tässä niinku satunnaisin välein kamaa ja sit lakiblokkeista tulee ihan rentokamaa. Oli se varmaan toistettu mitään. Lumottu kirja, mikäs lumous tässä on? What? Ei tässä oo mitään hyötyä, kun näissä ei oo lumouksia. Mikä? Kuka? Kuka? Mitä? Mikä? Siis mikä on teidän lempiä Maakuan kanssa, mutta ehkä tuu puhuttuja lukuja. Laittakaa kommentteihin ihmeessä, mitä teidän ihan Maakuan kanssa. Laittakaa tapusopissa lopasta kohtiin. On aina vaan joo hauska. Ammu! Ajattelin, jos joku olisi tippunut näin mun outolla ammuksen vähän se. Piu. Nyt katsotaan mitä taas. Ei lava!
Älä, ei, älä, mä kuolen, ei, älä. Mä koitan vielä, ehkä tän jälkeen jos mä kuolen tässä, niin mä ehkä kerran vielä koitan. Zombeja. Mikä tuo? Mikä? Okei, mä koitan kerran, jos mä nyt kuolen, niin mä vaan lähden. Tästä. En tarkoita, että tää video loppuisi, vaan että lähden tästä pelimuodosta. Mikä armori? Mikä toi? No, joo. Eikä niin seuraavana olisi ehkä Battle Arena. Tää siis tapellaan toisen kanssa tämmösen pina-areenalla. Sitten taas on tämmönen heitto. Missä se heittojutska on? Eli niinku tosta pitäisi juosta ja boing. Ei, siinä se on semmonen pomppujutska. Et sä pomppaa tosta sieltä sikanopeasti. Ei! Mä lähdin. Ehkä mä haluankin mennä. Haluaisitteko te nähdä semmoista kuin... Onko tässä on se Battle Arena? Joo. Battle Arena. Mä nyt haluan perää tätä, koska tää on sen verran tietoista. Boing. Christmas map, game quells. Christmas map. Mitäs tän? Mä siis tiedä. Onks mikä tää? Sinä? Volcano Celt. Ota Volcano. Mitä? No nyt mä otan noin. Eränolokat. Mikä otin nää kamat? No ihan sulkeet kamat. Ei tarvitse mitään. Ajattelin, jos tässä olisi se juttu, että niinku... että sä voisit tiiäks lentää tän mukaan, se olisi niin nopea. Pakoon. Mä jahtaa. Jahtaako se tyyppi mua? Totta kai se jahtaa mua. Miksi? Älä jahtaa mua. Älä sitten kun vähän nopeuttaa, niin sitten juostaa vaan eteenpäin niin nopeasti kuin pystyy. Sitten juokse. Pam. Älä tapa. Ei, mä oon niin surkea. Nyt mä en ottaa nää armorit ja random location. Terveydin kakkonen. Älä tipu. Tää on pikku parkouri. Joten näitä mä en hirveä parkourissa. Älä kuole! Wizard, Ironforge, Potions. Mä otan uudestaan tän on niin hyvä. Random location. Ei, meidän piti olla tiimi, kun mä näytin silleen ding. Diamond Armor, Speedia, Bow, Sniper, Beast, Diamond Sword, Enchantment Armor. Minkä pitäisi ottaa? Musta tää on ehkä paras. Mutta onks tää paras? Enchantment Armor, tää on ehkä vähän parempi. Otetaan. Timantti, miakka. Mitkä Enchanted mulla on armorissa? Varjos. Tää on ihan surkea, se toinen oli paljon parempi.
Mä menen jahtaamaan kaikki tyhmiä, jotka ottaa sen Natran jytskan. Steven pää. Mä voin rikkoa sitä. Tuntuu, että joku jahtaa, niin... Näillä kaikilla on tää, että... Niillä on vahvempi miekka. Onkohan tuollakin semmonen tappelu? Hitsin pimpolot. Näittekö te? Mä tapan aika monta tyyppiä. Tää Warrior on kyllä ihan liian hyvä. Mitä ottaa random location. Mitä? Miksi mä oon nää kamat? Mä oon valinnut näitä vai mitä? On tuolla päällä jotain sika-OP:ta. Ei! Älä kuule! Mä haluan nämä Warriorin tavarat. Random location. Terveytin kakko. Yes. On puoli HP:ta, katsojat. Okei, ne niin kovaa pystyt. Mä juoksen ympyrää niin kovaa. Nyt. Seinää jahtaa muijas. Nyt otetaan täältä pikku parkourit. Jes. Sitten lähdetään kiertämään tätä, niin mua ei saa kiinni. Voitinks mä? Voitinks mä? Vai mitä? Mikä toi on? Kaikki tyhmät ottaa sen Atran jutskan. Mikä toi? Niin, joku tulee niin tappanut. Hei, tota voi sulkea. Täältä mua ei kyllä huomata mitenkään. Okei, tää tulee. En tipu. Sä kuolet, mulla on parempi miekka kuin sulla. Okei, minä tähän vetän alle. Tää voi hoitaa minä pysty kuitenkaan. Se pidä. Okei, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Tonne. Ei. Ketään. Onks tää parkour? Tuohon päälle. Ei. Tää on ihan selkeä parkour, hei. Tyypit. Okei, nyt lähdetään. Me ollaan rohkeita, me lähdetään. Täällä on ihan sikkenä porukkaa. Täällä on armoreita. Ei tapa, älä tapa, ei halua. Älä tapa! Mä oon tappanut! Toi oli mun taisteluliike. Nyt mä lähden pakoon. Mä tiedän, että te ette ehkä haluaisi, että mä lähtisin pakoon. Tää on nyt mun paras vaihtoehto, koska kattokaa mun HP-tu. Nyt on 3. Lähtää. Niin toivon, ettei kukaan seuraa mua. Kukaan ei seuraa mua. Eli mä niin toivon, että mä läväisen tän parkourin, koska niin kuin ootte huomannut, mä oon tippunut tässä aika monta kertaa. Hei, eikö sitä voi vaan tehdä? Hei, älä! Näettekö mä hei, pitääkö ottaa haaste?
Mä pitän tällä kitillä. Eli niinku tällä. Eli siis, mitä tässä on? Varjus 3. Ja kattokaa kuinka nopea mä oon. Vaikka tässä samurai kitin mä tiedän, koska siinä on lumattu miekka, mutta... Mä oon kaikki nopeampi. Ja kanta lähtee mua pakoon, mä oon nopea. Mulla on miekka. Mitäs täällä? Ajatuksia. Mä oon kaikkea nopeampi, koska mulla on speed 2. Aatelkaa. Mä ehkä tän jälkeen lopetan tän videon, mutta otetaan nyt sitten mitä tapahtuu. Korjutin 1 ja juostaa tänne vähän. Pystyykö tuonne mennä? Fiu, pikku hämäys. Mun perässä ei tuu ketään. Onneksi mä oon niin nopea kuitenkin. Tän nopea saattaa tosi paljon. Mutta mulla on tosi monta armorit, että... Ei läheskään mitään. Mutta tää mun panssari on tosi hyvä. Varjelus 3. Timanttipanssari. Riippuu missä. Kuka puolella vaan missä. Ei pysty olemaan menevää muuta. Tässä on speed 2. Kuoli, mutta tästä taisin olla. Moikka katsojat, ja joo, tää oli tosi kivaa. Tässä on nää tavarat, mitä tässä on. Mä en oo itekään tiedä, mitä nää kaikki tekee, mutta moikka!